Liikuntaneuvonnan arviointikäytännön toimintaympäristössä. Hei! Toiminnan laadun kehittämiseksi ja tuloksellisuuden varmistamiseksi tarvitaan arviointia. Liikuntaneuvonnan osalta arviointi on toistaiseksi ollut varsin vähäistä ja epäsystemaattista. Yhtenä syynä voi olla arvioinnin puutteellinen osaaminen. Toinen, ehkä tärkeämpi syy voi olla se, että arviointi käytännön työssä koetaan hankalaksi. Tässä diasarjassa pohditaan, miksi liikuntaneuvontaa kannattaa arvioida, millaisia käytännön haasteita arvioinnissa on, mitä käytäntöön soveltuvalta mittarilta vaaditaan ja miten mittarit valitaan. Lisäksi tarjotaan esimerkkejä liikuntaneuvonnan vaikuttavuuden ja toteutumisen arviointiin. Diasarjan tarkoitus on helpottaa liikuntaneuvonnan arvioinnin suunnittelua ja toteuttamista käytännön työssä. Tässä diassa on esitetty argumentointipohjaa liikuntaneuvonnan tarpeellisuudelle. Tutkimusnäyttö liikkumisen terveyttä edistävistä vaikutuksista on kiistaton. Se pienentää riskiä sairastua moniin vakaviin sairauksiin, kuten esimerkiksi sydän- ja verisuonitauteihin, tyypin 2 diabetekseen ja joihinkin syöpiin. Suurin osa suomalaisista liikkuu kuitenkin liian vähän, saadakseen nämä terveysvaikutukset täysimääräisinä. Työikäisillä aikuisilla se edellyttäisi vähintään 2,5 tuntia reipasta kestävyystyyppistä liikkumista ja 2 viikoittaista lihaskuntoharjoittelukertaa viikossa. Tarvitaan siis toimia suomalaisten liikkumisen edistämiseksi. Liikuntaneuvonta on tärkeä terveydenhuoltoon vakiintunut liikkumisen edistämiskeino. Sen tavoitteena on vahvistaa asiakkaan tai potilaan motivaatiota ja kyvykkyyttä tehdä omaehtoisia liikkumista lisääviä ratkaisuja ja viime kädessä muuttaa hänen liikkumiskäyttäytymistään terveellisempään suuntaan. Liikuntaneuvonnan on todettu olevan ainakin lyhyellä aikavälillä vaikuttavaa, erityisesti silloin, kun se kohdentuu henkilöihin, joilla on terveydellisiä riskitekijöitä. Toistaiseksi ei kuitenkaan tiedetä, mikä olisi vaikuttavin tapa toteuttaa liikuntaneuvonta. Liikuntaneuvonnan arviointi on tärkeää monelle taholle. Asiakkaille arviointitieto tuottaa palautetta omista ponnisteluista, ammattilaisille se kertoo oman työn tuloksellisuudesta ja liikuntaneuvonnan kehittämistarpeesta. Esimiehet tarvitsevat arviointitietoa perustellakseen toimintaa ja organisaation johto ohjatessaan resursseja eri toimintoihin. Kuntapäättäjät ottavat arviointitiedon huomioon tehdessään strategisia valintoja ja valtakunnan päättäjät pohjustavat kuntatason strategioita arviointiin perustuvien suositusten, linjausten, lakien ja muiden toimintaa ohjaavien dokumenttien avulla. Liikuntaneuvonnan arvioinnille on siis monia perusteita. Mitkä ovat arvioinnin suurimmat haasteet? Käytännönläheisen arvioinnin yksi keskeisimmistä haasteista on sopivien mittareiden puute. Tämä koskee erityisesti elintapojen arviointia. Tutkimuksissa käytetyt mittarit ovat usein liian pitkiä ja niiden avulla kerätyn aineiston analysoiminen voi olla työlästä ja vaatia erityisosaamista. Lisäksi ei ole tietoa, miten tutkimusmittarit ylipäänsä toimivat käytännössä ja ovatko ne käytäntöön vietyinä yhtä luotettavia kuin kontrolloiduimmissa tutkimusympäristöissä. Mikä on käytännönläheinen mittari? Viime vuosina käytännönläheisten mittareiden tarpeeseen on herätty ja aiheesta on julkaistu artikkeleita myös tiedelehdissä. On ymmärretty, että uusien käytänteiden käyttöönoton ja levittämisen kannalta on tärkeää tuottaa tieteellisen näytön lisäksi käytäntöön perustuvaa näyttöä. Mittari on määritelty käytännönläheiseksi, jos se tuottaa merkityksellistä tietoa toiminnan kannalta tärkeille sidosryhmille, ja jos sillä pystytään arvioimaan kehitystä niissä toimintaympäristöissä, joihin se on tarkoitettu. Millainen on hyvä käytännönläheinen mittari? Käytännönläheiselle mittarille on asetettu kriteerejä.
Välttämättömiksi kriteereiksi on katsottu mittarin merkityksellisyys, vähäinen kuormitus, hyödynnettävyys ja muutosherkkyys. Merkityksellisyydellä tarkoitetaan, että mittari arvioi sellaisia asioita, jotka ovat tärkeitä liikuntaneuvonnan toimijoille ja päättäjille. Merkityksellisyys vaikuttaa muun muassa siihen, miten hyvin mittari otetaan käyttöön ja missä määrin sitä hyödynnetään esimerkiksi toiminnan kehittämisessä. Vähän kuormittavaa mittaria on nopea ja helppo käyttää, ja se sopii olemassa olevaan järjestelmään. Lisäksi mittari tuottaa valmista tietoa, joka on helposti tulkittavissa. Mittarin integroiminen sähköiseen järjestelmään vähentää kuormitusta. Mittarin tulisi myös tuottaa tietoa sellaisista asioista, joille on mahdollista tarvittaessa tehdä jotain. Epäkohtien korjaamiseen pitäisi myös olla selkeästi sovitut toimintatavat. Molemmat seikat edistävät mittarin käyttöä. Lisäksi mittarin tulisi olla herkkä muutoksille, koska arvioinnin aikavälit voivat usein olla varsin lyhyitä. Olisi myös hyvä, jos mittari olisi mahdollisimman monikäyttöinen ja sen avulla pystyttäisiin arvioimaan sekä toteutumista että vaikutuksia. Käytännönläheiselle mittarille on myös ehdotettu ei niin välttämättömiä lisäkriteereitä. Näitä ovat laaja käytettävyys, vertailukelpoisuus, haitattomuus, vahva psykometrisyys ja teoriataustaisuus. Diassa on selvennetty, mitä kukin kriteeri tarkoittaa ja mitä merkitystä lisäkriteereillä voi olla käytännön arvioinnin kannalta. Esimerkiksi lisäkriteeri laajasti käytettävä tarkoittaa, että mittaria voi käyttää mahdollisimman monen asiakasryhmän kohdalla tai että mittaria voivat käyttää kaikki arvioitavaan toimintaan osallistuvat henkilöt tai ryhmät. Tällöin mittarilla saatava tieto on paremmin yleistettävissä eikä rajoitu vain johonkin yhteen kohderyhmään tai käyttäjäjoukkoon. Millä perusteella mittari valitaan tai kehitetään? Mittari valitaan tai suunnitellaan arviointikysymysten tai tavoitteiden perusteella. Vaikuttavuuden arvioinnin lähtökohtana on useimmiten tavoite, kun taas prosessin arvioinnissa puhutaan ehkä yleisemmin arviointikysymyksistä. Arviointikysymysten tai tavoitteiden asettamisen jälkeen määritetään osoittimet eli indikaattorit. Ne kertovat, millä arviointikysymykseen tai tavoitteeseen pääsemistä arvioidaan. Liikkumisen määrän indikaattoreita ovat esimerkiksi askeleet, minuutit, kerrat ja niin edelleen. Indikaattoreiden määrittämisen jälkeen valitaan niihin sopivat mittarit. Jos esimerkiksi indikaattorina ovat askeleet, mittarin täytyy olla sellainen, jolla askeleita pystytään arvioimaan. Lopuksi asetetaan kriteeri sille, onko tavoitteeseen päästy. Otetaan tavoitteeksi esimerkiksi päivittäisen liikkumisen lisääminen. Tällöin indikaattorina voisi olla esimerkiksi päivittäisten askelten määrä, mittarina askelmittari ja tavoitteeseen pääsemisen kriteerinä vähintään 2000 askeleen päivittäinen lisäys. Taulukossa on esitetty hyvän tavoitteen kriteerit niin sanotun SMART-periaatteen mukaisesti. Ensiksikin tavoitteen tulee olla tarkka, eli kiinnittyä siihen ilmiöön, jota halutaan arvioida. Asiakkaiden liikkumista koskevan tiedon lisääntymistä ei esimerkiksi kannattaisi ottaa liikuntaneuvonnan tavoitteeksi, jos liikuntaneuvonta ei sisältäisi tiedon lisäämiseen tähtääviä toimia. Toiseksi tavoitteen tulee olla mitattavissa. On turha asettaa liikuntaneuvonnan kehittämiselle sellaisia tavoitteita, joiden toteutumista ei voida luotettavasti tai lainkaan arvioida. Kolmanneksi tavoitteen tulee olla saavutettava, eli realistinen,
Jos tuloksia peilataan epärealistisiin tavoitteisiin, seurauksena on, että liikuntaneuvonta näyttää tuloksettomalta. Neljänneksi tavoitteiden tulisi olla merkityksellisiä. Mutta kenelle? Asetetaanko tavoite kuntalaisen, ammattilaisten, kunnan päätöksentekijöiden vai kaikkien näiden näkökulmasta käsin? Kuntalaisen mielestä tärkeintä voi olla liikuntaneuvonnan palvelujen saatavuus, ammattilaisen näkökulmasta selkeät, yhtenäiset työtavat ja päätöksentekijöiden kannalta säästöt terveydenhuollon kustannuksissa. Arviointia suunniteltaessa on siis tärkeää pohtia, keiden kaikkien kannalta liikuntaneuvontaa arvioidaan. Viidenneksi tavoitteen pitäisi olla ajallinen, eli tavoitteella pitäisi olla jokin ennalta sovittu aikaraami. Osa tavoitteista, kuten asiakkaiden liikkumista koskevan tiedon lisääntyminen, voi tapahtua nopeasti, mutta osaan, kuten liikkumiskäyttäytymisen muuttumiseen, tarvitaan enemmän aikaa. Aloitetaan liikuntaneuvonnan vaikuttavuuden arvioinnista. Käytännössä silloin pyritään selvittämään, miten toteutunut liikuntaneuvonta onnistui saavuttamaan sille asetetut tavoitteet. Liikuntaneuvonnan tärkeimpänä tavoitteena pidetään yleensä sitä, että asiakkaan liikkumiskäyttäytyminen muuttuu terveellisempään suuntaan. Suosittuja indikaattoreita ovat tällöin liikkumiskerrat, liikkumisen kesto, askelten määrä, suosituksen täyttyminen ja niin edelleen. Oletuksena on, että jos käyttäytymismuutos säilyy, se heijastuu pidemmällä aikavälillä myönteisesti myös esimerkiksi terveyteen, kuntoon, fyysiseen toimintakykyyn ja viime kädessä myös elämänlaatuun. Liikuntaneuvontatutkimuksissa seuranta-ajat ovat yleensä lyhyitä, joten tutkimuksia pitkäaikaisista vaikutuksista on paljon vähemmän kuin käyttäytymismuutoksesta. Käytännön työssä voi olla paremmat mahdollisuudet arvioida pitkäaikaisia vaikutuksia. Toisaalta seuranta-ajan pidentyessä on myös aina vaikeampi osoittaa, että vaikutukset ovat syntyneet nimenomaan liikuntaneuvonnan tuloksena. Nykytiedon mukaan ennen käyttäytymismuutosta täytyy tapahtua muutosta käyttäytymisen taustalla vaikuttavissa tekijöissä. Kutsumme niitä tässä käyttäytymisen muutospyörän KOMPI-mallia hyödyntäen käyttäytymisen alkulähteeksi. Niitä ovat kyvykkyys, tilaisuudet ja motivaatio. Lisää tietoa käyttäytymisen muutospyörästä löytyy UKK-instituutin verkkosivuilta. Liikuntaneuvonnan ensisijaisena tavoitteena onkin siis muuttaa niitä käyttäytymisen alkulähteitä, jotka ovat kriittisiä käyttäytymismuutoksen kannalta. Diassa on keksittyjä esimerkkejä käyttäytymisen alkulähteisiin kiinnittyvistä tavoitteista, indikaattoreista, mittareista ja kriteereistä. Asetetaan tavoitteeksi esimerkiksi lisätä asiakkaiden tietoa liikkumisesta ja sen terveysvaikutuksista. Indikaattorina voisi tällöin olla asiakkaan itse arvioima lisäys näissä tiedoissa ja mittarina kysymys, missä määrin liikuntaneuvonta lisäsi tietojasi liikkumisesta ja sen terveysvaikutuksista. Kriteerinä voisi sitten olla jokin ennalta sovittu paljon vastanneiden osuus, jonka katsotaan riittävästi kuvaavan sitä, että tavoite on saavutettu. Tässä diassa on vastaavanlaisia esimerkkejä tavoitteista, indikaattoreista, mittareista ja kriteereistä, jotka liittyvät käyttäytymiseen. Jos esimerkiksi tavoitteena on lisätä liikkumisen kokonaismäärää, sitä voidaan osoittaa päivittäisen askelmäärän lisäyksellä ja mitata askelmittarilla. Kriteeriksi voidaan sitten valita jokin tietty askelten määrän lisääntyminen päivässä. Tässä esimerkkejä tavoitteista, indikaattoreista, mittareista ja kriteereistä, jotka liittyvät käyttäytymisen seurauksena syntyviin pitkäaikaisiin vaikutuksiin terveydessä, fyysisessä kunnossa,
fyysisessä toimintakyvyssä ja työkyvyssä. Ja lopuksi esimerkkejä elämänlaatuun kiinnittyvistä tavoitteista, indikaattoreista ja mittareista. Vaikuttavuuden ohella on monesti tärkeää myös arvioida sitä, miten liikuntaneuvonta toteutuu tai missä määrin se toteutuu niin kuin sen on tarkoitus toteutua. Tällöin arvioinnin kohteena on liikuntaneuvonnan prosessin osat ja voidaan puhua prosessiarvioinnista. Prosessiarvioinnin lähtökohtana ovat yleensä tavoitteiden sijasta arviointikysymykset. Ennen arviointikysymysten asettamista on kuitenkin hyvä miettiä, keiden kaikkien näkökulmasta prosessia on tarpeen tarkastella. Halutaanko arvioinnilla esimerkiksi tietoa ammattilaisten toteuttaman liikuntaneuvonnan laadusta vai organisaation liikuntaneuvontaan käyttämistä resursseista? Vai arvioidaanko prosessin toimivuutta asiakkaan näkökulmasta? Näkökulmien moninaisuus rikastuttaa, mutta samalla yleensä monimutkaistaa arviointia, koska toimijoiden arviointitarpeet ovat ainakin osin erilaisia. Dian taulukossa on keksittyjä esimerkkejä prosessiarvioinnista ammattilaisen ja organisaation näkökulmasta. Tässä diassa on esitetty esimerkkejä prosessin arvioinnista asiakkaan näkökulmasta. Prosessiarvioinnin tuloksilla voidaan parhaassa tapauksessa selittää vaikuttavuustuloksia. Jos esimerkiksi liikuntaneuvonnan vaikuttavuustulokset ovat heikkoja, syynä voi olla, että liikuntaneuvonta on tavoittanut kohderyhmän huonosti, toteutunut puutteellisesti tai ollut asiakkaiden mielestä riittämätöntä. Prosessiarviointi on myös hyvä keino selvittää liikuntaneuvonnan kehittämistarpeita. Niitä voi toki selvittää muullakin tavalla, kuten hyödyntämällä UKK-instituutin arviointiavuksi lehtistä. Sen avulla liikuntaneuvonnan toimijat voivat arvioida liikuntaneuvonnan käytänteitä ja yhteistyötä. Lehtinen löytyy UKK-instituutin verkkosivuilta. Yhteenvetona voidaan todeta, että liikuntaneuvonnan arviointi hyödyttää monia toimijoita. Liikuntaneuvonnan arviointitarpeet vaihtelevat sen mukaan, kenen näkökulmasta arviointia tehdään. Liikuntaneuvonnan arviointiin sopivia käytännönläheisiä mittareita ei juurikaan ole olemassa valmiina. Mittareiden valinnan kannalta tärkeintä on tunnistaa omaan toimintaan sopivat tavoitteet ja arviointikysymykset. Hyvään arviointiin kuuluu sekä prosessin että vaikutusten arviointia. Menestystä liikuntaneuvonnan arviointiin!